Sofi ja Karpin määräaikainen erottaminen on päättynyt. Teidän pitää hoitaa teidän välit kuntoon nyt, kun Karpi palaa takaisin. Tästä autetaan. Sut oltais takas töihin. Me löydettiin viime yönä nainen murhattuna vanhasta eläinsairaalasta. Tuu kattoo. Mitä helvettiä tää on? Tekijä jätti kuva-arvotuksen. Mä en vaan ole samanlainen kuin sinä. Luotat se Karppiin?